No, lastensuojelun pitäisi todella kuulua kaikille. Ja tähän on tähdännyt se vuoden 2007 lastensuojelulain uudistus. Ja silloin tehtiin todella paljon töitä sen eteen, että eri toimijatahot, eri palvelut ymmärtäisivät tämän tehtävän, mikä tärkeä tehtävä heillä on siinä vaiheessa, kun lapset ja perheet tarvitsee tukea. Eli ihan normaalissa arjen tilanteissa, jotka sitten syystä tai toisesta juuri hetkellisesti kuormittaa enemmän kuin mitä on ajateltu. Ja mä luulen, että tässä asiassa on menty eteenpäin, mutta edelleen ainakin lastensuojelutilastojen perusteella ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että perheet ei ole saanut riittävästi apua siellä niin kuin riittävän varhaisessa vaiheessa. Ja yksi niistä semmoista palvelumuodoista, mitä on kovasti kaivattu, on ollut kotipalvelu, eli ihan tämmöistä perheiden avuksi kotiin tulevaa apua, jossa sitä arjesta autetaan selviytymään. Ja tähän tuli nyt iso muutos sosiaalihuoltolain uudistuksen myötä, kun sitten ei enää edellytetä sitä, että lapsiperheet on lastensuojelussa asiakkaana ennen kuin heille tarjotaan kotipalvelua. Toki jotkut kunnat on jo ennen sosiaalihuoltolain uudistustakin pystyneet tarjoamaan kotipalvelua kaikille lapsiperheille. Mutta että tällä tavalla yritetään hiljalleen siirtyä sitä kohti, että kaikki ovat vastuussa siitä lasten ja perheiden hyvinvoinnista ja kaikki sillä omalla toiminnallaan pystyy auttamaan sitä, että lapset ja perheet saa varhaisessa vaiheessa tukea.